Joo, WhatsApp, meen kaikki mun YouTube ja WhatsApp kanssa. Tästä tulee nyt tää Pokemon keräilykorttien esittely. Mä en siis näytä kaikki, mä näytän vaan mitä tässä kansiossa näkyy. Eli mulla on siis tämmönen kansio. Täällä on niin paljon näitä. Mut oottakaa, mä en tiedä näekö te kauhean hyvin, mut tommosia. Sit mä voin näyttää silloin takaa itse asiassa kans. Siellä on niinku tommonen ja tommonen ja no täällä te ette nyt varmaan tee, mutta tommonen kuitenkin. Mulla on vielä hienompiikin, mä voin sen luvata. Tommonen ja tommonen. Ja sit tommonen. Ja sitten tommonen ja taas tommonen, mä en tiedä näkyykö kauhean hyvin, mutta tommonen kultainen. Ja sitten taas tommonen ihan perus, miltä ette tee mitään. Sitten mulla on tämmönen. En tiedä näkyykö kuin hyvin, mutta se on kans tommonen, että se kiiltää. Sitten on tämmönen ihan perus. Ja toikin on ihan perus. Itse asiassa sen mä näytinkin jo teille. Sitten mä näytän seuraava. Eli ottakaa sitten tommonen ja sitten tommonen ja sitten taas tommonen, mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy. Ja sitten taas tommonen aika tylsä, ihan tommonen peruskortti. Mulla on siis näitä melkein kansiollinen, niin Sitten on tommonen. Sitten on taas tommonen. Kiiltää vähän, mutta ei ehkä niin paljon kuin toi äskeinen. No sitten on taas tämmönen. Näitä tulee jokaisesta niinku, jos te oikeasti enemmän seuraatte Pokemonia, niin te saatte sitten kertoa mulle, mitä nämä niinku esimerkiksi tarkoittaa, koska minä en tiedä näistä mitään, koska mä oon enemmän jääkiekkofani ja mä kerään enemmän jääkiekkokortteja. Sitten saatte selittää, mitä nääkin myös tarkoittaa, kun tulee tällaisia kortteja, koska minä en ole mikään Pokemon-asiantuntija, mä olen vaan lätkäasiantuntija ja salibändi, mutta enemmän lätkä. No sitten on taas tommonen. Sitten on taas tommonen. Tätä ei voi olla kyllä meikäläinen tietämät ihan selvä vesi, mutta voitte kertoa mulle mikä vesi. Ja miksi sieltä tulee ensinnäkin tällaisia. No sitten on tommonen. Oho, sori anteeksi. Katsojat, toi oli vahinko. Siis tommonen. Nyt te varmaan näette paremmin. Ja sitten taas tommonen. No sitten on tommonen. Sitten mä näytän nää takata, mitä te ette välttämättä niin helposti näe. Tommonen ihan peruskortti. Sitten on taas tommonen kiiltä. Mä en tiedä kuin hyvin se näkyy, mutta tommonen. Ja itse asiassa toikin on muuten kans vähän samantyyppinen kuin tuo äskeinen. Ja. Sitten on tommonen. Tommonen ihan peruskortti. Toikin on tommonen ihan perus. Ja sitten on taas tommonen kiiltokortti. No sitten on tollanen. Toi on, mutta itse asiassa samanlainen kuin äskeinen. Niin kuin tommonen kiilto siis. No sitten on tommonen kiiltokortti. Ja sitten on mutta itse asiassa tääkin jo.
Sitten on tommonen. Sitten on taas tommonen kiiltokortti. Mä en siis tosiaan kaikki en näytä näitä. Mä teen vielä kakkososan, koska mulla on niin paljon näitä. Sitten on tommonen kiiltokortti. Ja itse asiassa toikin on muuten. Mä näytän vaan mä näytän vielä tän yhden ja eli tässä on viimeinen nyt sitten, eli tommonen. Sitten on tommonen. Sitten on tommonen. Ja sitten on tommonen kiiltokortti. Joo, tää oli nyt tässä tää video. Mä kuvasin siis tosiaan, te näette vielä, mulla jäi tänne vielä 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Mulla jäi vielä 8 sivua teille näytettävää, mutta mä en viitti tehdä tästä kauhean pitkään. Mutta joo, tää video oli tässä. Ei mulla muuta, joten moi.